Moikka kaikille! Moi moi! Iida ja Sortsa täällä taas tekee maisteluvideota. Mitäs me tällä kertaa maistellaan? No, mä löysin tämmösen hullu joulukallo. Hullu joulukallo, pääkallo. Jos muistaa ne pääkallosalmiakit ja sitten vadelmaa, niin tää on niitten yhdistelmä. Että voi olla aika pikantti, hyvä maku. Kuulostaa kyllä hyvältä ja mielenkiintoiselta. Että avataan se sitten ja lähdetään maistamaan. Miltäs tuo maistuu? Oho, se vähän. Vähän kuohahti, mutta ei se mitään. Tää on punaisen väristä, sopii hyvin myös jouluun ja sitten Halloweeniin. Kyllä. Näytän vähän katsojillekin, että minkä väristä se on. Ton väristä. Okei, selvä. Punasta. Joo. Onko se sun vai mullasi? Se oli mummukin, kun mä oon kattu tämmönen Iinesankka, kun mulla on toi Joo, sä oot Iinesankka ja mä oon Minni-hiiri sitten. Onks niin sun saman verran sit? Mistä mä näen? Mistä mä näen? Mistä mä näen? Katsomalla. Ota vittu silmät käteen. Ota silmät käteen, näin juuri. Ei hemmetti taas. Iida ja Sartsan juttuja taas. Noin. Sitten katsotaan. Väri on siis tämmönen. Tuoksu. Ihana. Tää on just se salmiakki varma pääkallo. Joo, just niin on. Ihana. Sitten maku. Joo, ensipurasu oli sitä varelmaa, mutta jälkisalmiakki. Salmiakki maku jää kyllä suuhun, että joo, aika hyvä. Oikeasti. Aika jees. Jos pitäisi antaa arvosana tälle 1–5, jos 1 on huonoin ja 5 on parhain. Mikä sun arvosana on tälle juomalle? Kyllä mä annan tälle 5. Tää on niin monikäyttöinen. Tätä pystyy, itse en käytä mitään alkoholia, mutta jos haluaa, en voi. Mutta siis jos haluaa, niin sopii joku vodka tai kossu tai joku tekee joku jouludrinkin tai Halloween-rinksun tai joku, niin sopii hyvin siihen. Kyllä. Ja niin kuin Red Bull on sopinut kans, kun on niitä, jos muistat niitä rinksuja. Kyllä, näin on. Jotain tämmöstäkin käy. Mutta tää on ihan hyvää pelkästään. On. Mä antaisin tälle kanssa arvosana 5/5. Ehdottomasti. Niin kuin tää oli tosi hyvä juoma. Siis hyvä löytö. Erittäin hyvä löytö. Kyllä. Mitäs tää maksoi? Mä en tiedä yhtään, mitä tää maksoi. 1,79 €. No ei ollut kyllä kallis. Ainakaan hinnalla pilattu. Ihana tää vadelma tässä ja sitten sen jälkeen tulee se lakupääkallo tulee tuolta sille ihanasti. Pirskahtelee. Joo, pirskahtelee ja puskee tuolta ihanasti. Ja se Sprinklis, miten se lausutaan? En osaa lausua sitä, mutta kuitenkin. Niinpä. Joo. Menee ehdottomasti jatkoon tää juoma kyllä mun mielestä. Vai meneekö? Joo, kyllä menee. Joo. Oliko meillä jotain muuta? Ei meillä ollut sitten. Ei meillä oikein muuta, että mä näin kurkiauran tänään, mikä tarkoittaa sitä, että ilmat kylmenee. Se on niin kuin syksy tullut nyt, että joulua kohti mennään. Kyllä, valitettavasti. Joulu on kyllä ihanaa aikaa. Niin on, mä oon kans ihan jouluihminen, mulla on synttäritkin. Niin se on synttäritkin joulukuussa vielä, niin totta kai saat jouluihminen. Niinpä. Totta kai. Joo, mutta me lähdetään tästä nyt varmaan saunomaan, naisten kesken saunomaan ja silleen vietetään rento ilta tässä vielä ja makustellaan tätä juomaa. Ei tipahda saunan löylyihin liian kovasta löylystä, kun on tehojuomaa ottanut vähän alle. Kyllä jaksaa saunoa. Kyllä, nyt jaksaa saunoa, mutta hei, kiitos sulle kun katsoit tämän videon. Muista tilata meidän kanavalle. Ai niin, noita piti ottaa. No maistetaan niitä. Mulla oli tossa tämmönen karkkipussi vielä. Tämmönen. Tää on extran. Tää on halvin. Tässä on 400 grammaa karkkia ja tää on 350 grammaa karkkia. Ota sieltä joku. Mä haluan tuon vihreän.
Mä otan kans tosta tämmösen nallekarkki. Sitten täällä on tämmönen, mikä tää on, hai. Delfiini. Jaa, delfiini. Näyttää delfiiniltä. Tää oli hyvä, tää nallekarkki, mikä mulla oli tää keltainen. Joo, mulla on vihreä sammakko. Onko hyvä? Oh. Joo, nää käy ihan karkkipäivän, nallepäivän napusteluun. Joo, täällä on tämmönenkin. Tutti frutti. Onks tää... Tämäkin joku salmiakki. Onks tää salmiakki? Joo, tää on tämmönen niinku iso tutti. Salmiakki tutti fruttia. Joo. Joo, tää pussi meinasi ihan kokonaan unohtua meiltä. Joo, tämmöseen ihan normin karkkipäivään. Kyllä. En muista mitä maksoi, olisiko euro vai 2 ollut. Jotain sitä luokkaa. 2 euroa. Olisiko 2 euroa 10, 2 euroa 20. Vai olisiko ollut jopa euro 30? Ei se niin halpa voi olla. Joku 2 euroa siinä vähän kiinni. Jotain sinne päin, joo. Joo, on hyvä toi salmiakki vai lakritsi, kumpi toi salmiakki? Salmiakki. Niin, ihan hyvä. Kyllä. Kyllä vain. Mitä sä annat arvosanaksi sille pussille? Mun mielestä ihan peruspussi, joten ei mitenkään hirveän hyvä. Ehkä 3 tai 3,5/5, mä sanoisin. Ehkä 4. Niin. Koska kyllä tää on niinku halvalla hyvää. Niin. Halvalla hyvää laatua. Kyllä, Extra on hyvä. Coopin tuotteet on kyllä tosi hyviä kyllä. Että, niin mutta ootteko te maistanut näitä juttuja eli tehojuomaa? Mä näytän vielä, eli tämmönen juoma kyseessä. Ootteko maistaneet? Jos ette ole, niin juoskaa kauppaan. Nää viedään käsistä, kyllä, ihan varmasti, koska niin kun oli hyvä. Ja sitten tää pussi, niin kyllä tääkin menee. Meneekö jatkoon tää pussi? Kyllä menee, kun se sen verran halvalla hyvää laatua. Kyllä se namipäivän namit kantaa. Kyllä kantaa, ehdottomasti. Niin kuin, että näin ollen sitten, mutta ei varmaan meillä muuta ollut mitään. Kiitos sulle, katsoit tämän videon. Muistat täältä meidän kanavasta tehnyt sitä vielä ja näin ja silleen sitten. Mutta hyvää syksyn jatkoa ja uusiin maisteluhetkiin. Kyllä, tehdään näin. No niin. Muista seurata mua muuten sitten vielä mun YouTubessa. Seuraa minua. Meidän sielun siskoja. Joo. Ja sitten mun Instagramiin voi käydä silleen tsekkaamassa, jos kiinnostaa. Ja mun TikTokkiin, jos kiinnostaa, niin käykää sielläkin tykkäämässä musta ja näin. Mutta ei ollut muuta sitten, että me jatketaan tästä nyt tätä iltaa täällä. Kyllä mäkin löydyn. No Instagramista löytyy. Sä löydyt Instagramista. Tällä hetkellä ei ole mitään muita kuin Instagramia. Joo. Mutta ei kai tässä, niin me mennään nyt saunomaan ja nähdään taas ensi videon parissa. Moikka moi! Moikka moi!